123 Onko sinulla Volotisen Villen numeroa? Siirrän aamuvuoroasi seitin ohuen rentoa. Lähdetään jatkoajasta lentoon. Kävin S-Marketista kontin Karjalaa, jota aion juoda tänään kaljan himoa. Voi verrata vessahätään Volotisellakin nykyään suusto sätkä, koska hän on kylien jätkä. Aion pokata tänään jatkoajasta ämmän kysymällä. Näitkö sen? Ämmä kysyy minkä, niin sanon vittu portsari Soinisen haha. Vittu, että oli aivan vitun hauska juttu, mutta kerronpahan vielä, että jatkoajassa ryypätessäni tämä DJ Homo nukuu aina ja jatkoajan työntekijätkin sanoo aina, että nyt ala vittu laputtaa. Vittuun täältä nukkumasta, sinusta ei ole mitään hyötyä täällä, kun et perkele edes tilaa ikinä mitään, vaan vittu kuorsaat tuolla saatanan nurkassa molempina viikonlopun päivinä. Ei vittu alkaa vituttaa. Tervetuloa 2 kuukauden päästä uudelleen, mutta pitäskö nyt tiputella riimejä? Noni Jone on rotta, ei tää oot totta. Mersulla kallis hinta, mul on kananrintalu, se indanu, se edenevalainen. Kävelee kun nainen, paska beitti, mulle riitti uimalaitos, poliisilaitos, Volon BMW, vedän milfejä perseeseen, sittari mulla ei toimi autos, mittari Voldemortti suussa, nortti osku on kylien jätkä, mutta kyrpä ei oo pätkä.